Ja tänään meillä testissä aito monsteri, mutta myös Sour Patch Kids. Tervetuloa tämän videon pariin. Minä olen Honka ja niin kuin lupasin jo aikaisemmin, Sour Patch Kids ja tavallinen Monsteri energiajuoma. Miksi näin sitä teen testin? On siksi, että näitä mä en ole testannut koskaan. Toi Monsteri on aivan törkyhyvää. Mä oon sitä testannut varmaan miljoona kertaa. Se on tosi jees. Mut sit näin mä tosissaan, kaverilla oli näitä, niin kysyin, että saanko maistiaiset, niin hän antoi koko paketin sitten. Ja katsotaan, tää on tuolla tommonen. Noin. Okei. Tulee tämmöisessä pussukassa. Mä en oikein tiedä kumpaa mun pitäisi maistaa ensin. Maistetaan näitä ensin. Hedelmäinen. Siinä on nyt 3. Punainen, keltainen, vihreä. Selvä. Aloitetaan. Mä oletan, että tää vihreä ei oo kovin. No vihreässä ja tuossa punaisessa ei ollut mitään potkua. Entäs tää keltainen? Niitä taas on tuossa vielä sininen ja oranssi. Elikkä nämä kun on maistanut, niin sitten maistanut kaikki. Mä oletin, että nämä on ollut semmosia Missä X-tyylisen kirpeitä. Ei oo kovin kummonen. No, otetaan huudellaan se alas tällä herkkujuomalla. Viisi kautta 5. Ihan ehdoton ykkönen. Kokeillaan sitten miltä maistuu näitten sekoitus. Mikä siinä on niitä nyt jonkunmoinen. Mä kuulen, kun kiile häviää mun hampaiden pinnalla. No, kaikki noin yhdessä oli aika happamia, mutta ei mikään paha. No, oletin, että tää kombo olisi ollut pahempi, mutta eipä se ollutkaan. Joo, mutta siis noi oli kyllä ihan hyvän makuisia, ei siinä, mutta mä oletin, että ne olisi ollut tosissaan vähän happamampia. Ihan ok. Mut sit tavallaan vähän petyinkin, että olisi vähän semmoinen haastefiilis ollut, että pystyykö syömään, mutta itse asiassa yksi amerikkalainen tubettaja onkin tehnyt noilla kyseisillä karkeilla semmoisen haasteen, että sillä oli 2 isoa pakettia niitä. Mulla oli vaan tommonen muutama yksi kourallinen noita ja mä olin ihan niin propsit hänellä. Tietää kuka se on se tyyppi. Mut joo. Eikä siinä. Se oli tämmönen testailuvideo tällä kertaa. Minä toivotan teille kaikille oikein hyvää päivän jatkoa. Se on mun puolesta ensi kertaa. Moro!